Heipä hei, videon katsojat, arvoisat videon katsojat. Nyt ollaan sitten siellä kävelyllä, mistä mä eilisessä Pölinää saunassa videossa puhuin. Ja joo, Osmo on käytössä, tai Osmo kakkonen, ja katsotaan nyt sitten. Mä tuossa varmaan 15 minuuttia tappelin tämän laitteen kanssa, että se tunnistaa mun naamani. Koska tuolla on ilmeisesti aurinko tai joku valoilmiö ja se häiritsee tätä tunnistusta, mutta se on hassu, se sanoo nyt koko ajan, että subject lost, mutta silti se on ympyröinyt mun naamani, että kyllä se tätä jotenkin seuraa. Joo, eli tässä olisi nyt pointtina se, että mä pystyn kävelemään niin, että mun ei tarvitse koko ajan tuijotella tätä ruutua, että mä en varsinkaan kompastu johonkin oksaan. No niin, tunti pitäisi kävellä, tai no puoli tuntia, katsoa nyt miten valo riittää silleen. Täällä on Jokiosilla jo tämmönen kiva metsäpolku, tai tämmönen, tänne on tehty tämmönen kävelyreitti, hiekkatie, ja tästä on kiva sitten mennä, talvella täällä hiihdetään ja sitten muuten niin kävellään. Joo. Joo, kyllä tossa näyttää aikakin olevan. Ja tehdään 4K:ta. Tänne nyt ei tarvis olla 4K:ta, mutta ihan testiksi, koska tää on eka reissu, millä mä tätä näin käytän. Niin katsotaan, mitä tästä nyt tulee sitten. Joo, pakko on tosiaan nyt alkaa tekemään näitä kävelyitä, kun. Niin on sanottu. Että nyt, tai ei koskaan. Joo. Täällä on noita... Mikä golfi tää nyt oli? Mikä? Frisbee-golfi, joo. Täällä on semmonen rata. Jotkut pelailee sitä tuolla. Tuolla noin. Et jos kuulette tommosia ihmeellisiä kopahduksia, niin se on sit se. Se olisi kyllä ollut kiva, kun mä olisin saanut sen liven tehtyä tässä näin, mutta DNA ei ole vieläkään pystynyt korjaamaan sitä ongelmaa. Ilmeisesti tässä täytyy tehdä niin, että pitää kokeilla kokonaan toisella kortilla. Että jos tohon kortille olisi tullut joku pysyväkin ongelma. Nyt ollaan noin 9 minuuttia oltu jo liikenteessä. Tai siis kyllähän mä tosta kävelin jotain 5 minuuttia tohon kohtaan, mistä mä aloitin tänne. Aika jännä sitä, että haluaisi lähteä pomppimaan itsekseen johonkin. Täysin syyttä. Ja tosiaan toi 4K ei ole kyllä tässä mitenkään tarpeellinen. Mutta joo. Kyllähän ne tosta koronasta ne kaikki noi salaliitokot on sitten keksineet vaikka mitä aiheita. Mut ei kai sillä niin. Tulee penkki. Katsotaan siinä vähän tarkemmin tätä systeemiä. Enpä tiedä sitten joo. Mitä nämä aiheet koskee. Yhtä lailla niin kuin mulla on tuossa Pölinän saunassa, niin sielläkin ne aiheet, joskus ne on mietitty etukäteen, että joskus tulee semmoinen, että tästä mä puhun siellä sitten, mutta kai sitten tää on ihan sama homma. Nyt mä lähdin vähän tyhjiltä, koska tuosta koronastahan nyt on puhuttu jo, eikä siitä mielipiteet ja ajatukset on muuttunut, niin
sitäkin nyt on ihan turha lähteä enempää tuosta toistoa. Että. Näin. Pystytköhän me kääntää tätä kameraa liven? Ei taida pystyä. Tai itse asiassa kyllä pystyy. Jos me käännetään tätä. Me käännetään tätä. Näin. Mut mennäänkö toi väärinpäin sit toi kuva? Se on niinku näin. Näin. Täällä ollaan metsän keskellä, kyllä. Se alkaa niinku kääntyä itekseen tuolla yhdessä kulmassa, kun tää menee tarpeeksi, niin sit se rupee kääntyilemään. Joo, joo, tää kääntyy tuolla tavoin. Sitten odot, noin. Siellä on joku lähde tai lätäkkö. Olisikohan se ihan lähde? Tuskin. Tuskin on, mutta kivan näköinen paikka. Kaikin puolin. No niin. Voidaan nopeuttaa vähän tätä tempoa. Nyt näiden hidastelujen takia tästä nyt ei tule ihan just niin täydellinen kuin tämän tarkoitus olisi olla. Kumpi suuntaan? Vasen vai oikea? Otetaan tämä oikea tie, vaikka se tuonne vasemmalle tämä nyt kovasti halusi näyttää, mutta. Ei hetkinen. Joo. Tämähän on peilikuva. Okei. Okay. Tää pitää muistaa nyt sitten edittivaiheessa kääntää toi, koska tää on aika jännä. Jännä sinänsä, että täällä niinku nyt kääntyy kaikki vähän niinku väärinpäin, mutta. Ei kai sille sit sen väliin. Siis se johtuu tosta, kun mä käänsin tän linssin taakke. Kun se oli niinku etukamera tilassa, kun mä aloitin tän. Ja nyt se näyttää taakse, niin siksi. Ei kai tolla niin väliä jo. Vaikka katsotaankin nyt tämmöstä mirror-maailmaa täältä. Tai en tiedä, kääntyykö se teille sit. Mitenköhän tää tallentaa tän tosiaan. Mielenkiinnolla sitten. Päästään seuraamaan sitä sitten edittivaiheessa. Tai ette te pääse, minä pääsen. Sitten käännetään. Mäs täällä on nyt reilusti näitä lenkkeilijöitä ja muita liikkujia. Joo, tosiaan. Saunavuorot saattaa loppua nyt sit kokonaan. No, tavallaan kiva, että tuli sitten tämä siihen vaihtoehdoksi, että täällä sitten pystyy pölättämään ne jutut, mitä siellä olisi sitten pölättänyt teille. Mut se joo, tosiaan nyt vasta kuun alussa sitten selviää, että ollaanko saunattomia vai ei. Et sit kun ne tuo ne uudet listat, niin siitä näkee.
jyrkkä alamäki. Ja tässä ei näytä olevan mitään rajoituksia tuolla 4K tiedostokoolle tai minuuteille. Tää osuma antaa tehdä, mutta ikävä kyllä 30 freimiä vaan sekunnissa. Mutta ei kai se niin. Siellä jossain harikset sun muut rääkyy. Jos mä... Joo. Eli tuommoista. Kun se nyt vaan kohdistais, niin noin. Ihan kivan näköistä synkkää metsää. Sitten täällä tulee tuommoiset treenauspuut. Siinä voi sitten kesällä treenailla. Ehkä me käännytään tästä jo. Jos me täältä kohtaa suunnilleen tultais sinne urheilukentän kohdalle jossain vaiheessa. Mitäs meidän kellot mahtaa olla? No. Kello on tällä hetkellä 18.53. Tää on itse asiassa aika iso tää frisbeegolf-mesta. Tää on aika laajalle noita.
Noita kohtia. Mitä ne on? Eikö täältä taitaa päästä muuten? Joo. Joo, täältä niin. En ole kyllä ihan varma, kun sit on, mä oon pari kesää sitten täällä pyörinyt niin. Pääseekö täältä niinku tavallaan ulos sieltä? Vai kääntyykö tää vielä tuolta sitten ylös? En ihan muista. Pyörällä täällä mennyt viimeksi. Mä yritän saada näitä kävelyääniä ja sitten tuulta pois editorissa, että katsotaan nyt, että miten tää kannattaa. Joo, täältä pääsee pois metsästä. Ilmeisesti se jatkuu kyllä ylös siitä, jos haluaa. Tämä kyllä helposti ylivalottaa tää Osman oma kamerasovellus. Vähän turhan herkästi. Vaikka mä periaatteessa on. Nyt pistetään ihan alas toi eksyksä. Niin sekään ei näytä riittävä. Ei näytä riittävä, joo. Mut sitten jatkossa voit olla open kameralla tehdä nää jutut, niin, saadaan parempi laatu, koska toi tracking mode ei näytä oikein hyvin toimivan, niin käytetään vaan tätä stabilisointia sitten. Kyllä maa aivan jäässä. Tuolla puolella on tossa jäätyneenä toi vesi, mut sit se tuolla vielä kuuluu. Yllättävän paljon ihmisiä liikenteessä täälläpäin. Täällä päin Suomea, niin ihmiset on vielä ihan normaalisti, eikä ole seunut niin kuin kaupungeissa. Eikä näy kyllä kaupassakaan hirveämmin mikään paniikki, että kyllä siellä ihan tarpeeksi oli kaikkea mitä tarvii. Ollaan yksi pallo käytetty tosta Osmon akusta. Vielä on yksi jäljellä. Et ei taida tää tuntinen tulla nyt sit tällä. Synee käsipelillä sitten se toinen puoli tuntinen. Tai no, on meillä, me ollaan jo 32 minuuttia tässä oltu. Joo, tosta pääsee ylös. Mut voitais kyllä mennä oikeastaan tonne.
korjataan vähän. Noin, nyt se on niinku täysillä. Se on tavallaan alhaalla nyt, mutta kyllä se meille toimii. Tästä voisi mennä peltoa pitkin johonkin. En tiedä mitä, mihin tuo pelto päättyy, mihin kohtaa tarkalleen. Tuolla on samanlainen. Itse asiassa mä muuten kyllä tiedän mihin toi päättyy. Tuo päättyy semmoiseen ojaan ja sit sen jälkeen tulee semmonen, mikä on ilmeisesti ollut peltoa, semmonen pieni läntti. Nyt se ei oo enää siellä. Villisti kasvaa kaiken näköistä ruohoa. Sielläkin on joskus menty. Mukavasti ilta pimenee, mutta tää ylivalotus kyllä sotkee kaiken. Vaikka itse asiassa kyllä se aika hienolta näyttää. Aika hienolta näyttää. Mut joo, ei tää oo kyllä mitään hirveätä tehokkävelyä, mitä mä nyt tässä oon harrastanut. Täytyy tähän nopeuteen tietenkin jatkossa puuttuu. Voitais vaihtaa kamera taas eteen. Kyllä on siisti. Siisti systeemi tää Asuksen kamera. Kun se kääntyy tolle. 31% akkua on Osmossa ja puhelimessa 78. Se on hienoa, että se näyttää tässä noin kummankin laitteen akutila käyttöliittymässä. Ja se tulee nyt vasta. Aika makeen värinen toi. Mut ei tää oikein taju sitä, että mihin sen pitäisi automaattisesti kohdentaa. Harmi kun toi track nyt ei toimi. Et se on niin herkkä tosta valosta, että se ei niinku. Sen pitäisi olla paljon tarkempi tavallaan, että siinä pitäisi olla enemmän niitä seurantapisteitä. Kuitenkin sen laskemisen tekee toi puhelin, niin ei sillä pitäisi olla väliä. Kohta oikeastaan voitaisiin lopettaa tää kuvaaminen. Koska me tullaan tonne niinku keskusta-alueelle ja ei siellä nyt oikein oo siellä kuvattavaa. Eikä se ole nyt sää pointti edes. Joo. Jännästi se kyllä tekee sen mirrorikuvan, niinku peilikuvan tosta, kun mä käännän ton taakse. Ei se nyt oikein voi mitenkään muutenkaan sitä tehdä, ellei sitä ole säätänyt silleen, että se kääntää jossain vaiheessa automaattisesti sen kuvan. Ja tässä kai on se ominaisuus tässä puhelimessa. Mut kun sitten on taas se, että jos sitä kameraa joskus haluaa pitää jotenkin erikoisesti vinkkelistä ja jotain, niin sit se saattaa siinä tiltata. Että turhaa vaikka kääntää kuvan tai jotain tällaista, niin mennään nyt näin. Ainakin toistaiseksi. 40 minuuttia tulee täyteen.
Mut meillä on pari pysähdystä tossa ollut, että... Ja sit myöskin, kun ei tää nyt oikeastaan rasittanut yhtään, niin täytyy saada muutama minuutti ylimääräistä. Noni. Mut tälleen mä just haluisin, niin kun, että mun ei tarvitsisi tuijottaa tota ruutua, mutta kyllä aina välillä täytyy katsoa, jos tuo träkki menee. Unohtuu niinku tosta, niin sitten se tarvii laittaa uusiksi. Mä tarvin laittaa tän tonne testajaukon LPR-kanavalle. Et se ei mene nyt sinne Survivoriin, koska tässä ei oo niinku mitään oikeeta aihetta ollu eikä mitään semmoista, niin laitetaan tää nyt kuitenkin julki sinne sitten. Ja tässä on ollut aika tylsä livekin, että ei nyt sinänsä haittaa, että se live ei toiminut. Mikä ihmeen takia se haluaa niinku tästä pipon reunaa, niinku sen se kattoo nyt, kun se kadottaa mun naaman, niin se löytää uudelleen, niin se löytää tän. No laitetaanpas se muuten. Sehän voi vaikka ollakin seurattava kohde. Ei kai sillä niin väliä. Mutta entäs nyt? Joo, nyt se löytää siihen. Aika jännä. Olisiko se sitten se, että tässä on niin hyvät värit, että musta, eli toi reuna ja silleen, että ne ei muutu tässä tummuvassa valoisuudessa. No niin, joo. Muisti olisi vielä niinku, se näyttää sen minuuteissa, eikö tunneissa. 9 tuntia 44 minuuttia olisi vielä vapaata tilaa. Mutta tässä taitaa olla bitrate aika paska. Voisi kuvitella, että on aika paska, jos tota 4K-resoluutionahan ei sinänsä, siis 4K ei tota resoluutiona, ei sillä sinänsä väliä ole. Se on se bitrate, mikä sitä syö sitten sitä tilaa. Voisi olla kyllä jotain paperia mukana. Mitäs niistä? Tuo edessä tulee tommonen... Siinä mun muistaakseni on penkki. Aha, nyt hypättiin taas ihan mihin sattuu. Eli se vaan niinku lakkas seuraamasta 1-2. Noin, nyt se jatkaa taas. Niin, mä lopetan siinä kuvaamisen. Pakkaan kimpsut. Joo, tossa on itse asiassa tehdään nyt näin taas. Niin, tuolla nyt on se pelto tuossa. Niin sit tossa on toi, mitä mä tarkoitin. Tosta mä kerran yksi talvi yritin päästä ylös, mutta se vaikutti ihan mahdottomalta hommalta.
Sitten taitaa olla joku videokin jossain. Mä liuun aina takas. No. Tässä piti olla joku penkki, mutta eikö tässä nyt ole enää, vai onks tuolla? Onks tuolla sittenkin joku? Tuolla on sitten tuo Jokioisten yläaste. No, käännyhän nyt. Paljon valoja tarpeeseen menee. Vähän älytät. Ei tässä mitään penkkiä ole, mutta tässä on tuommoinen joku sähkökaappi. Se on hyvä stoppikohta. Muistin, että tässä on niinku penkkejä ja roskis ja kaikkea, mutta eipä ollutkaan. Onko se sitten joku toinen tämmönen paikka sitten, minkä mä muistan. Joo, mutta tää on jees. Stoppi. Täältä. Tähän.